se, että 50% onko koiran päivä? Ole hyvä. Tänään on koiran päivä ja koiralla on yksivuotispäivä. Sisä on mun reissulihakeito, mikä jäi syömättä. Synttärilahjaksi. Kaiken muun lahjan lisäksi. Oho, tippuu sun pupun korvat. Morjesta jokaiseen talouteen. Nyt on tuota, voit olla vähän arinoota, mutta... Oi, oi, oi. Mä ostin nyt Action kameraa sitten kuitenkin. Se järkkäri on osoittautunut vähän semmoiseksi. Se on hyvä, mutta vähän hankala. Niin mä Tube Keijon suosituksesta otin nyt tän Osmo Actionin, kun en malttanut GoProta ostaa. Ja tämä Osmo on saanut kumminkin ihan hyviäkin arvosteluita. Mä en ihan tykännyt, mitä mä esittelyä katsoin, niin tän kuvan laadusta. Mutta katsotaan ja testaillaan tätä vähän jatkossa. Niin mä kuvaan tällä nyt tämmösen ensimmäisen videon. Mä vaihdon työtakin tai hain uuden työtakin. Helly Hansenin niin tämmösen talvitakin, kun mä tykkään kulkea aika paljon talvitakilla. Niin on vähän totuttelemista nyt tää. Mutta kyllä se nyt rupeaa istumaan. Näitä Helly stretchihousuja mä oon käyttänyt ennemmin töissä. Näissä on hyvät nuo lärpäkkiä, että sinne saa vähän työkaluja. Ja niin vähän tuollaista imagoon siistimistä, ettei oo reikäinen ja likainen takki. Niin semmonen tuli hankittua. Ja sitten tota, siirry tähän kattohon kamera-asioita muutenkin. Vähän. Niin jostain syystä tää Action kamera poimii, vaikka mulla on tässä tällainen kiinalainen selfie-tikku, mikä on ihan hyvä. Ja sitten sen saa tämmöseen kolmijalkaan jatkuoksi, että sais niinku, sais sitten tällä tikulla pidettyä sen pystys, mutta tää oli niin kiinalainen, ettei tuo tuo sovitettua pohjas, niin ei, se heiluu ja vatkuluotteen siinä. Tämä 30 Powerin Neriksen kolmijalka, niin se on ihan paska. Tämä vanha oli paljon parempi, mutta kun siitä tosiaan niin kuin poikkesi jalko, niin mä yritän ottaa tämän pallon tästä pois, koska mä tarvitsin riistakameroihin jalkaa, niin mä ajattelin tehdä tästä pallosta semmoisen jalan, mitä voisi hyödyntää sitten noiden riistakameroiden kanssa. Semmoista on suunnitteilla. Sitten mä olin tänään sellaisessa spesiaalitorjunnassa. Tuo näyttö sammuu liikaa nopeasti olla päällä koko ajan, pitää muuttaa vähän asetuksia. Niin oli museokuoriaisia. Semmoinen uusi tuttavuus mun leveysasteella. Mutta mä kävin sen torjunnan tänään tekemässä. Mulla on näitä riistakameroita enemmänkin. Nää purrelit on ihan hyviä. Tää on joku 3G-purreli halapa. Mutta tää on ollut ihan ok, mutta tästäkin meinaa akku aina loppua. Mulla on siihen kyllä täällä tuota... Mulla on siihen tuo verkkovirta-adapteri, mutta monessa paikassa, mihin mä oon, niin eihän sinne verkkovirtaa saa. Tämä on joku halapa 4G. Se on ihan paska, niin mä jätän sen sellaiseksi ihan BB-kameraksi, koska niinku se on, sen kanssa on aina ongelmia. Siinä ei kestä akuutti, se ei lähetä, ja sitten siihen on sellainen typerä kaukosäärin. Tää on vain niinku näyttö, ja sitä ohjataan niinku kaukosäätimellä, niin se ei. Se ei ole hyvä. Niin, sitäkin vähän päivitetty. Niin mä ostin tämmösen Reolinkin. Tämä on saanut hyviä kehuja, ja siinä on tommonen pallokiinnitys. Niin sen saa helpommin suunnattua, kun nuote ei saa aina kiinni mihinkään oikein hyvin. Sen takia mä haluan tuon pallon siihen johonkin kamerahan tai vaihteleviin kameroihin. Niin tämä saa johonkin puuhun lankkuun kiinni tai mihinkä vain. Niin se on helpompi suunnata. Helpompi yläpohjissa ja takapiholla ja semmoisissa paikoissa on helpompi suunnata. Ja siihen on vissiin ihan hyvä sovellus. Mä teen tästä jonkun esittelyn jossain vaiheessa. Sitten mä otin siihen tuon aurinkokennolaturin, että tässä pitää vissiin 1-2 kuukautta kestää akku niin kuin helposti vissiin kylmilläkin kelillä.
sitten tuolla aurinkokennolla saisi siihen vähän lisää potkua vielä. Ja tosiaan tämän Osmo Actionin mä hommaan. Saa nähdä sitten. Yhtäkkiä tuntuu ihan okolta. Tää on nyt, mä oon vasta sitä päässyt tänään kokeilemaan. Mulla on siihen järkkäriin on se parempi mikki. Mutta mä oon joskus ostanut puhelinta varten tämmösen pojan. Olikohan tämä 3-50 maksoa. Mutta tää ei ikinä toiminut. Niin kun mä olin tuon Askotekin kanssa puheessa tuosta vahvistimesta, se laittoi sähköpostiakin, en ole siihenkään vielä vastannut, niin mä ajattelin, että mä vien tämän sille, koska mä en tiedä, jos se saisi tämän auki ja saisi tämän korjattua. Koska mä unohdin sen tosiaan. Tämä mua vitutti, kun se oli uutena heti hajalla, niin se jäi sitten lähettämättä takaisin, niin... mutta se ei toimi, se ei ota mitään yhteyttä. Niin jos sen saisi korjattua, niin kuin tähän Osmo Pokettiin saa niin kuin C-Elitin adapterin semmoisen, että tähän saa 3,5 millin plugin. Että siihen saisi niin kuin lisämikin, koska mä en ole ihan vakuuttunut tästä äänenlaadusta. Niin tämä olisi sellainen siro pieni mikki, minkä saisi sitten tämän kameran kokoon, niin se saisi tuohon kameran sivuun johonkin. Ja siihen on tämä tuulisuojakin ihan hyvä, että jos pihalla kuvaa olisi, niin se voisi olla ihan toimiva, kun sen saisi toimivaksi. Ja saan mä nyt sitten sen isommikin tähän siitä järkkäristäkin, jos haluaa, niin äänenlaatu pysyy hyvänä. Mutta semmonen on joo, nuo purjelit on hyviä, mutta sitten tommoset halvat ei oo hyviä. Ja siinä on aina ollut se kiinnitysongelma, ja niin tällainen menis, mulla on pieniäkin kolmijalkoja kyllä, mutta tuon pallon mä silti haluan hyödyntää tuohon, että se on helpompi suunnata. Helpompi asentaa, se on aina johonkin kattotuoliin tai johonkin rupia tuota sen paloomahan, niin se on hankalaa, ja sä et saa ikinä sitä kulumaa niin kuin sä haluat. Niin tällä saa katsoa vissiin live-videotakin ja kaiken muista, katsotaan sitä sitten. Mä pidän pienen braken ja katson, onko mulla enempää teille asiaa, kyllä mulla voi jotain asiaa olla vielä. Niin, mä en tiedä sanonko mä jo, että mä en tykkää, kun tuo häkki narisee. Siis tuo Osmo Actionin häkki narisee. Ihan sama, vaikka tapahtaisi kikus ja tekee jotakin pieniäkin liikkeitä, niin sellainen saatanan kitinä ja narina tulee sinne videolle. Se on mun mielestä ärsyttävää, että mä en tiedä saakohan tähän jonkin toisenmoisia häkkiä tai siis niinku saisiko sen sillä ulkoisella mikillä sen narinan pois, kun mä en ikinä tykkää, kun tekee nopeita liikkeitä, vaikka se on tosiaan tässä tikuskin, niin tulee sellaisia ihme, kun ei mun mielestä tupekeijolla esimerkiksi, ei tuu semmosia. Mutta en mä en ole tietokoneella vielä kattonut nyt yhtäkään videota, että en tiedä. Joo, ei toimi. Noin, saatiin. Mä tykkään tosta etunäytöstä, kun mä oon vähän sellainen ujopoika huittisista, että mun pitää melkein nähdä, mitä mä kuvaan. Mä jotenkin en luota siihen, että mihinkä se kamera osoittaa, vaikka se nyt luonnollisesti kyllä osoittaa yleensä aika hyvin. Mutta se on kiva nähdä itteensä. Tai sen, että mitä kuvaa näin etupuoleltakin. Jotenkin kivempi vähän zoomailla. Jännityksellä odotan. Tällä oli hyvät... Tässä on hyvä kuvanvakaa ja sitten tässä oli ihan hyvä akun kesto. Tässä oli paljon hyviä juttuja. Tää vähän kattoo asetuksia. Tuo kuva vähän väläkkyy. Mä muutin sitä 50 Hz ja automaatillekin, mutta se tahtoo jotakin se muuttaa, mutta kun ei näistä tiedä yhtään mitään näistä kameroista, pitäisi vähän lukea ja keskittyä. Mutta tällä vähän nyt sitten, kun se ottapanta ja muuta, kun tekee jotain, niin saa vähän erimoista kuvaa. Ja se ainakin, mitä mä katsoin, joku mikä videoneuvos se oli, niin se testaali pyörän kanssa tätä. Ja sillä oli verrokkina siinä sen Sonin vanhempi action-kamera, mikä on tuolla Jonni ja Jonillakin. Ja Jonni ja Jonin kuvanlaatu on mun mielestä niin hyvä, että, tai siis se on miellyttävä jotenkin. Että, ja se Sonin äänenlaatu oli mun mielestä parempi, mutta en tiedä sitten. Oliko tässä kaksi mikkiä, toinen on tuo päällä ja se menee juuri tuonne kotelon alle, että se kotelo niin kuin suojaa ilmeisesti tuulelta, että se ei niin kuin kohisisi, no jos se on ulkotiloissa, niin se ei niin kuin niin kohisisi, mutta se myös tummentaa sen ääneen sitten, tai se tulee sellainen vähän kaikuja, kellarimainen ääni, mutta kun mun mielestä tupake ei ole sitäkään ongelma, niin täytyy hyvä perehtyä, mutta mulla on nyt tähän vähän kiinnikkeitä erimoisia ja niin, no siinä. Koiralla oli tosiaan synttärit, että tänään on virallinen koiranpäivä, niin
Koira on saanut herkkuja tänään, sitä on herkuteltu koiran kanssa ja semmoista, ei muuta oikein, mä nukuun tuossa hyvät päiväunet torjunnan jälkeen. Katsotaan, jos huomenna jaksaa jotakin kuvailla. Mä olin viikon päivät tuossa reisus ja oli haasteellisia keikkoja ja jatkosta on ehkä sitten jossain vaiheessa uutisia, mutta menee vielä kuukausi pari ehkä niihin uutisiin, mutta mä kerron sitten ja on kaikkia muitakin uusia suunnitelmia. Mä oon kova suunnittelen, ei vanhakkaat toteudu, niin, mutta uusia on kiva suunnitella. Suunnitella pitää aina. Niin mä teen jotain taas, mutta kun mä haluan tuo Reolinkin huomenna avata ja katsoa sitä kameraa, mä oon sitä erittäin kiinnostunut, niin katsotaan. Se ei nyt montaakaan kiinnosta tommonen, mutta ei ole pitkään aikaan tullut tehtyä mitään tuoteesittelyä ja mä jotenkin ennen tykkäsin niitä tehdä, niin mä teen ihan semmoisen old school esittely pitkästä aikaa, kuvailen tuossa pöydän äärellä ja katsotaan. En varmaan tee sitä OBS:n kautta. Mä oon kattonut, kun tuo, mikä tämä mun lempitubettaja nyt on, Lars Tube, se on ruvennut sillä OBS:llä tekemään. Mä aion tehdä samanmoisia kyllä kuin sekin, että se ensin kuvaa materiaalit ja sitten se siirtää sen sinne OBS:n periaatteessa ja se puhuu siihen päälle sitten. Puhuu päälle ja siihen saa oman kuvan, se on ihan hyvä tyyli, niin aion tehdä jatkus kyllä semmosiakin, mutta ei nyt mun mielestä oli jotain sanottavaa, mutta en nyt muista, mutta tää oli tämmönen kamera-asia ja testivideo. Ilmeisesti hyvä kuvanvakaita, se on pitänyt vähän pompottaa. Huhuu! Kuinka se pomppi? Ainakin tykkäsi, Rocksteady on päällä. Hyvästi tuulenpestä. Yöperho on kopeloitu.